Moikka ja tervetuloa uuden Mitä jos -jakson pariin. Mun nimi on Jalmari Karvinen. Tämä podi on tuotettu yhteistyössä Speakers Forumin kanssa. Ja tänään vieraana on tutkimusjohtaja, kansainvälinen tietoturva-asiantuntija Mikko Hyppönen. Tervetuloa. Kiitoksia, kiva kun kutsuit. Aloitetaan eka tuosta F-Secure, Bitsecure, miten se oikein menee. Sä oot tutkimusjohtaja, mutta kummassa. Ja kerro vähän siitä. No, firmahan on vanha. Data Fellows perustettiin 1988 ja sen jälkeen näiden yli 30 vuoden aikana firma on parin kertaa vaihtanut nimeä ja sitten on useampikin firma sitten joko spinautattu tai demergeroitu omikseen. Ja nyt viimeinen liike oli se, että kesällä 2021 vanha F-Secure vaihtoi nimekseen Witsecure ja sitten tämä Witsecure vaihtoi tai teki demergerin ja loi uuden yrityksen, upo uuden firman, jonka nimi on F-Secure. Kuulostaa mutkikkaalta, mutta kysymys on siitä, että jakauduttiin kahteen eri firmaan. Toinen tekee yritysturvaa ja toinen tekee turvaa kotikäyttäjille. Se, miten sitä kannattaa ajatella, on se, että Pohjoismaiden suurin tietoturvayritys jakautui Pohjoismaiden suurimmaksi ja toiseksi suurimmaksi turvayritykseksi. Tuli ainakin mulle erittäin selväksi. Sä kirjoitit viime vuonna tai julkaisit viime vuonna Internet-nimisen kirjan. Ja mun mielestä siinä sellainen hauska yksityiskohta oli, kun sä kerroit, että mistä historioitsijat kertoo tulevaisuudessa tästä ajasta. Ja sä sanoit, että internet, että se on se suurin mullistus, mitä nyt on tapahtunut. Ja sitten kun mä voin miettiä sitä, että okei, mä oon ehkä vähän liian nuori sitten ymmärtämään, että kuinka iso mullistus se on, kun kuitenkin kasvanut, että teininä oli iPhone ja pystyy googlaamaan kaikkea. Mutta kerro vähän, että onko se näin? Tai kyllähän nyt kun alkaa miettiä, varmasti on, mutta kerro siitä. Muistatko sinä aikaa ennen internettiä? En, näin suoralta kädeltä. Niin. Me ollaan eri sukupolvia. Sä edustat ensimmäistä sukupolvea ihmiskunnan historiassa, joka ei muista aikaa ennen nettiä. Ja mä taas edustan sitä viimeistä sukupolvea, joka muistaa ajan ennen nettiä. Et mä oon nyt yli 50-vuotias, niin mä ehdin puolet elämästäni elää netitöntä aikaa ja sitten puolet aikaa, milloin on netti. Ja se on niin suuri teknologinen mullistus, että sen merkittävyyttä on oikeastaan tosiaan vaikea nähdä meidän silmin, jotka elätään tätä mullistusta, jotka on keskellä sitä. Mutta siis ihminen on 100 000 vuotta kävellyt täällä planeetalla offline. Me mentiin online näiden sukupolvien aikana ja nyt me sitten ollaan online ikuisesti. Ja tämä on se, miten meidän sukupolvet tullaan muistamaan. Tulevaisuuden historiakirjat kuvailee, että siinä 2000-luvun alussa niin nämä olivat ne ensimmäiset ihmiset, jotka meni nettiin. Se on se tärkein, mitä tulemme jättämään historiankirjoihin. Ja se on niin kuin vaikea ymmärtää, että miten iso mullistus se on, mutta ehkä paras verrokki on sähköverkko. Et 150 vuotta sitten sähköverkkoja ruvettiin rakentamaan ja ne yleistyi aika nopeasti. Ja meidän yhteiskunnastamme tuli hyvin nopeasti täysin riippuvainen sähköverkosta. Nykyään mikään ei toimi, jos sähköt on poikki. Ja tämä on täsmälleen sama, mitä me tehdään nyt tietoverkon kanssa. Me ei olla ihan vielä siellä, mutta 10, 20, 30 vuoden kuluttua, kun netti menee poikki, niin yhteiskunta pysähtyy yhtä hyvin kuin sähkökatkosta yhteiskunta pysähtyy. Yhdessä sun luennon slaidissa oli, siinä oli kuva vaatteiden pesukoneesta ja siinä oli TV. Ja sit sä kerroit, että sä oot aina ollut tämmöinen tietokonejätkä, mutta kerro, mitä yhteistä näissä on ja niin, miten ne liittyy toisiinsa? Kyllä joo, kaikesta tulee pikkuhiljaa tietokone. Tähän me nyt tavallaan jo tiedetään ja nähdään arjessamme, että eihän kukaan osta enää muita televisioita kuin älytelevisioita. Ja useimmat pesukoneet ja jääkaapit on jo netissä ja muut tuotteet, vaikka nyt valvontakamerat, tietysti on netissä. Itse asiassa nuoremman polven on vaikea ymmärtää, että olisi valvontakamera, jota ei voisi katsoa kännykällä, että mitä siellä tapahtuu siellä kesämökillä. Mutta tämä mullistus on paljon syvempi. Nettiin ei mene pelkästään tietokoneet ja kännykät ja älylaitteet. Ennen pitkää sinne menee myöskin tyhmät laitteet. Ja se ero älylaitteiden ja tyhmien laitteiden välillä on se, että älylaitteita on ne kodinkoneet, joita me käyttäjät haluamme käyttää netin kautta. Kuten nyt vaikka se älyjääkaappi on näppärä, jos olet kaupassa, etkä muista, mitä jääkaapissa on, niin älyjääkaappi näkee etältä sisällä ja voi katsoa, että onko siellä maitoa vai eikö siellä ole. Eli käyttäjät itse saa hyötyä siitä.
tyhmät laitteet on niitä, jotka menee nettiin, mutta käyttäjä ei edes tiedä, että ne on netissä. Et ne ei mene nettiin tuodakseen käyttäjälle mitään etua. Käyttäjällä ei ole mitään appia, ei ole mitään nettikäyttöliittymää. Käyttäjä ei edes tiedä, että se laite on netissä, ja se on silti netissä. Ja se syy, minkä takia nämä tyhmät laitteet menee nettiin, on se, että siitä on hyötyä niiden laitteiden valmistajille. Ihan yksinkertaisimmillaan se, että he tietää, että missä päin maailmaa heidän asiakkaitaan on, kuinka paljon niitä on, kuinka he käyttävät heidän laitteitaan, kuinka usein heillä on virhetilanteita niissä laitteissa. Tämä on dataa, ja data on arvokasta. Usein kuulee, että data on rahaa tai data on uutta öljyä. Tässä se näkyy. Kaikki laitteet menee ennen pitkään nettiin. Se, minkä takia tämä mullistus on vielä kesken, on se, että kauhean halvat laitteet, tyhmät laitteet, ei ole vielä netissä, koska se maksaa jonkun verran rahaa. Laittaa nämä nettiin kiinni, mutta teknologia, jolla saadaan laitteet verkkoon, muuttuu koko ajan halvemmaksi, ja kohta se on niin halpaa, että minkä tahansa laitteen, vaikka jonkun keittiövatkaimenkin pystyy laittamaan nettiin niin halvalla, että se kannattaa sille valmistajalle, ja käyttäjä ei tästä tiedä mitään. Ja käyttäjä ei myöskään pysty estämään sitä, että ne menee nettiin. Helposti tulee mieleen, että mä en vaan päästä tämmöisiä vatkaimia ja muita tyhmiä laitteita mun VLANiin. No ei ne mene käyttäjän oman verkon kautta nettiin. Ne menee Sigfoxilla tai Zigbeellä tai 5G:llä tai 6G:llä verkkoon, ja sitä et estä millään muulla kuin käärimällä sen laitteen tinapaperiin, ja jos se sun vatkain on tinapaperiin kääritty, niin sille ei voi vatkata mitään. Hmm. Kerro joku esimerkki tyhmästä laitteesta, joka pystyy jo nyt mennä nettiin, mitä me ei ehkä osata ajatella, ja että onko siitä meille sitten jo haittaa. Hmm. Se mullistus nimenomaan tyhmien laitteiden suhteen on oikeastaan vielä tulossa. Et käytännössä kaikki laitteet tällä hetkellä, jotka on verkossa, niin tarjoaa käyttäjälle jonkun hyödyn siitä. Eli niille on joku appi tai joku käyttöliittymä tai joku vastaava, vaikka nyt hehkulamppuja, joista yhä suurempi osa on verkossa, niin käyttäjä pystyy sitten kontrolloimaan niitä verkon kautta. Ja tämä johtuu tosiaan siitä, että se teknologia ei ole vielä ihan tarpeeksi halpaa. Mutta kyllä me kaikki tiedetään se, että teknologia muuttuu koko ajan halvemmaksi ja halvemmaksi. Ja tämä tulee johtamaan siihen, että kun se yhteyden laittaminen johonkin laitteeseen maksaa esimerkiksi 2 senttiä, niin kyllähän se chippi sitten päätyy melkein joka laitteeseen, jos siitä on yhtään hyötyä sille valmistajalle. Ja tälle mullistukselle me ei oikeastaan mahdeta mitään. Tämä on vallankumous, joka on käynnissä, jota me ei voida pysäyttää, haluttiin tai ei. Hmm. Sä puhut tuossa kirjassa paljon internetin hyvyydestä ja miten se on positiivisesti vaikuttanut meidän elämään, mutta sitten samalla myös tästä varjopuolesta, mutta jos aloitetaan siitä positiivisesta, niin mikä sun mielestä internetissä on parasta sulle tai meille niin ihmisinä? Minä rakastan internettiä. Se on aivan loistava ilmiö. Se on muuttanut maailmaa paremmaksi järjettömän monella eri tavalla. Ja se syy, miksi internet muuttaa maailmaa, on se, että internet poistaa maantieteen. Internetissä ei ole maantiedettä, ei ole etäisyyksiä, ei ole maitten rajoja, tai ainakin ne maitten rajat on hyvin abstrakteja. Mä just keskustelin tästä yhden työntekijän kanssa, ja hän ei ole niin kuin nuorempi kaveri, joka meillä on töissä, ja hän ei oikein voinut ymmärtää sitä, kun mä selitin, että aikaisemmin kun halusi puhua jonkun kanssa, niin se maksoi sitä enemmän, mitä kauempana se keskustelukumppani oli. Eli esimerkiksi jos halusi puhua jonkun Australiassa olevan ihmisen kanssa, niin se oli tosi kallista. Ja hän ei oikein niin kuin ymmärtänyt, että miksi se oli niin kuin kalliimpaa sen perusteella, että se on niin kuin kauempana. Ja tietysti ennen kuin puhuttiin, niin puhuttiin puhelimella, ja kaukopuhelut on kalliita, ja mitä kauemmaksi soitat, niin sitä enemmän se maksaa per minuutti. Ja nykypäivänä, jos pitäisi käydä keskustelu jonkun kanssa Australiassa, niin tuskin tulisi mieleenkään soittaa puhelua. No en tietenkään soiteta puhelua, kun se on niin vanhanaikaista ja kallista ja hankala, ja äänen laatukin on tosi surkea. Totta kai otetaan Zoomi tai joku ääniyhteys, soitetaan FaceTimella tai millä nyt soitetaankaan, ja ne ei maksa mitään. Ja ne ei myöskään maksa lisää sen perusteella, kuinka kauas soitetaan tai et kuinka pitkään puhutaan. Voidaan pitää yhteys auki vaikka koko päivä, ja se ei siltikään maksa niin kuin mitään reaalivaluutassa. Eli kyllä niin kuin ne edut, mitä me on saatu, on ihan järjettömät. Niin paljon konnektiviteettia, niin paljon uusia bisnesmahdollisuuksia, niin monia uusia viihteen muotoja. Ja sitten nämä edut, että me löydämme toisemme. Kun maantiede poistuu, niin yhtäkkiä ihmiset, jotka hakevat kaltaisiaan, me ihmiset ollaan sosiaalisia eläimiä, me halutaan olla kaltaistemme kanssa. Niin jos sulla on joku mielenkiinnon kohde jo, kotikylällä ei ole ketään, jolla olisi samoja mielenkiinnon kohteita, niin sä oot vähän yksi.
varsinkin jos asut vähän jossain pienemmällä paikkakunnalla. Mutta sitten tuli netti ja yhtäkkiä on maailma auki. Sä ymmärrät, että tämä maapallo on täynnä samanlaisia ihmisiä kuin sinä, jolla on samat mielenkiinnon kohteet, jotka ajattelee niin kuin sinä. Niistä saat vertaistukea, niistä saat niin kuin ihmisiä, joiden kanssa voit keskustella. Jos sulla on vaikka joku harvinainen harrastus tai jos kuulut johonkin vähemmistöön, niin tämä on hirveä henkireikä ja tämä on todella tärkeä asia. Ja se on yksi suurimpia mullistuksia, mitä tämä tämmöinen maailmanlaajuinen verkko on tuonut. Ja se on tuonut nämä mullistukset sen takia, että siellä ei ole sitä maantiedettä. Miten se varjopuoli? Siihen sä oot myös keskittynyt tosi paljon ja se on ehkä sellaista, noi hyvät puolet, positiiviset puolet, niin ne on sellaisia, mitä me jokainen pystytään käsittämään. Tai varsinkin tuon esimerkin kautta, että joo, että mummu ei kyllä soittaisi ulkomaille mulle niin kuin mistään hinnasta, koska tietää, että se maksaa, mutta se ei ymmärräkään, että pappa käyttikin WhatsAppia tässä. Niin. Mutta miten ne varjopuolet, ne on sellaisia, mitä me ei välttämättä nähdä niin kuin meidän normaalin ihmisen arjessa, jokapäiväisessä elämässä, muuta kuin välillä uutisotsikoista. Ne on täsmälleen saman ilmiön kääntöpuolia. Me ei saada tästä vallankumouksesta pelkästään niitä hyviä puolia, vaan tämä on vaihtokauppa, jossa me saadaan sekä huonoja että haittapuolia. Ja ne haittapuolet johtuu siitä samasta ilmiöstä, eli siitä, että internet poistaa maantieteen. Me eletään erittäin turvallisessa ja erittäin vähän korruptoituneessa yhteiskunnassa Suomessa. Täällä on vähän rikoksia, täällä on vähän korruptoituneisuutta. Tämä on lintukoto, me ollaan tosi turvassa täällä, verrattuna oikeastaan mihin tahansa muualle päin maailmaa. Pohjoismaat on tosi turvallinen paikka elää ja olla. Mutta kun me mennään nettiin, niin sitten me ei ollakaan enää Suomessa. Me ei olla enää Pohjoismaissa. Et me ollaan ihan yhtä lähellä näin niin kuin rikollisuuden uhreina. Me ollaan yhtä lähellä niitä rikollisia kuin kuka tahansa muukin, missä tahansa päin maailmaa. Kun se maantiede häviää, etäisyydet häviää. Meitä ei suojele oikeastaan mikään muu kuin meidän pieni kielialue, ja sekin vaikuttaa aika harvaa verkkorikokseen. Eli riskit ja rikollisuus koskettaa meitä ihan eri tavalla verkossa kuin mitä riskit ja rikollisuus koskettaa reaalimaailmassa. Vuonna 1992, 30 vuotta sitten, Suomessa tehtiin 114 pankkiryöstöä. Eli melkein kaksi kertaa viikossa jossain päin Suomea joku käveli pyssyn kanssa tai puukon kanssa lähipankkiin varastamaan käteistä rahaa. Viimeinen pankkiryöstö, joka Suomessa tehtiin 12 vuotta sitten. Sen jälkeen ei ole tehty enää yhtä. Koska meillä ei ole enää pankkikonttoreita, ja ne muutamat pankkikonttorit, mitä on jäljellä, niin niissä ei ole enää käteistä. Pankkirosvot teki saman kuin mitä me kaikki muutkin tehtiin töittemme kanssa tämän vallankumouksen aikana. Me digitalisoimme työtehtävämme, he ovat myöskin digitalisoineet omat toimensa, ja nykypäivän pankkirosvot käyttää pankkitrojalaisia, jolla pannaan ylimääräisiä laskuja pankkisessioiden sekaan tai murtautuvat yritysten verkkoihin ja varastavat sieltä maksukortteja tai käyttävät näppäimistönauhureita ja vievät käyttäjien luottokorttinumeroita, kun he maksaa verkkokaupoissa laskujaan. Tai varastavat kryptovaihtovaluuttapalveluista Bitcoinia, Ethereumia, Moneroa ja Zcashia. Ja se ero, joka vuoden 1992 pankkirosvojen ja vuoden 2022 pankkirosvojen välillä on se, että ne pankkirosvot silloin 30 vuotta sitten oli paikallisia varkaita. Ne ryösti kotikylän pankki. Ne heräsi maanantai-aamuna ja päätä särki ja taskut on tyhjät. Ne otti pyssyn tai puukon ja meni hakemaan käteistä. Ne oli siitä 10 kilsan säteeltä sitä pankista, mikä ryöstettiin. Ja nämä tämän hetken verkkorosvot sitten on ihan mistä tahansa. Et he eivät ole kohteettinsa läheltä. Ne voi konkreettisesti olla maapallon toiselta puolelta. Ollaan menty paikallisesta rikollisuudesta maailmanlaajuiseen rikollisuuteen. Ja tämä muuttaa enemmän meidän suomalaisten riskejä kuin monen muun maan riskejä, koska täällä siis reaalimaailman riskit on pieniä. Sitten me mennäänkin verkkoon ja me ollaan yhtä alttiita kuin kaikki muutkin. Ja myöskin tämä, mitä mä puhuin siitä, että jos olet harrastat jotain harvinaista tai kuulut vähemmistöön, niin saat tukea ja turvaa verkon kautta. Sillekin on ihan sama kääntöpuoli. Verkosta nimittäin löytyy sitä vertaistukea, ei pelkästään niin kuin hyödyllisten harrastusten tai normaalien vähemmistöjen tukemiseen, vaan sieltä löytää samalla tavalla tukea verkkorikolliset tai ääriryhmät tai terroristijärjestöt tai itsemurhaa suunnittelevat tai anorektikot tai vaikka kouluammunnasta haaveilevat. Heillekin löytyy ihan samanlaiset chatit ja foorumit, missä he saavat
samanlaisilta, samanhenkisiltä ihmisiltä kannustusta siihen omaan asiansa. Ja tämä on täsmälleen se sama ilmiö, ilmiö, joka on toisella puolella hieno ja toisella puolella ihan karmea. Ja me ei voida valita tästä vallankumouksesta, vaan niitä etuja. Me saadaan ne molemmat. Joo. Sä oot harvinainen suomalainen siinä mielessä, että sä oot mennyt tuossa sun asiantuntijavuudessa tosi syvälle ja päässyt muun muassa kirjoittamaan New York Timesiin ja pitämään luentoja Stanfordissa ja Oxfordissa ja päässyt muun muassa pitämään TED Talkin useampaan otteeseen. Niin ehkä jos mietitään tätä sun urarakennetta, varmasti kuuntelijoilla on moni, jotka tietää TED Talkin ja katsoo niitä ja miettii, että okei, että mä oon nyt kiinnostunut tässä, että mä haluan viedä mun asiantuntijuuden näin huipulle, niin onko tietoisesti, tai mitä ajatusmalleja sä oot käyttänyt, kun sä oot lähtenyt luomaan tota sun asiantuntijuutta, vai onko asiat vaan tapahtunut sitä mukaan, kun sä oot mennyt syvemmälle ja syvemmälle siihen sun alaan? Asiantuntijaksi tullaan tekemällä yhtä asiaa hirveän pitkään. Mä oon yli 30 vuotta tehnyt tätä mun ammattia. Ja pikkuhiljaa se niin kun siihen oppii. Ja mä oon tehnyt teknistä tutkimusta ja verkkorikollisuuden tutkimusta koko tämän ajan. Ja sitten ehkä 20 vuotta mä oon myöskin puhunut tästä. Ja alun perin mä oon puhunut kollegoilleni ja verrokeilleni alan omissa konferensseissa, jotka on ollut tietysti hyvin pieniä piirejä, jotain tämmöisiä teknisiä konferensseja, jossa on sitten muiden saman tietoturva-alan ihmisten edustajia yleisönä. Mutta siitä mä oon sitten tosiaan onnistunut ikään kuin breikkaamaan ihan muun näköisten yleisöjen eteen, ja se on kyllä ollut ennen kaikkea sen mun vuoden 2011 TED-puheen ansiota. Se kyllä muutti tosi selvästi mun uraa. Sitä ennenkin mä puhuin paljon, mutta se oli aina teknisiä tilaisuuksia. Sen jälkeen mä oon käynyt puhumassa ympäri maailmaa tilaisuuksissa, jolla ei ole mitään tekemistä teknologian kanssa ja vielä vähemmän tietoturvan kanssa. Eli se yleisö laajeni niin kuin täysin geneeriseksi, ja se on ollut tietysti se, niin kuin on tuonut mulle todella paljon uusia tilaisuuksia. Mutta TEDin, en usko, että kukaan TED-puhuja on päätynyt ihan sattumalta, että kyllä se aina niin kuin on, vaatii totta kai, että pitää olla ensinnäkin asiantuntijalla omalla alueella, mutta sen lisäksi myöskin sitten jotenkin osata uittaa itseensä sinne mukaan. Mä oon ensimmäisen kerran kuullut TEDistä 2006, mä oon ruvennut katsomaan TED-puheita sitten sen jälkeen, ja joskus 2007 tai 2008 mä oon sitten päättänyt, että mä haluan mennä tuonne TEDin, siis yleisöön. Mä kattelin sitä yleisöä, että siellä on muutama sata ihmistä paikan päällä, ja kaikki muut katsoo videoita netistä, mutta olisi makeita olla tuolla yleisössä. Ja mä setvin sen, että miten sinne pääsee. No sehän ei ole ihan helppoa, sulla pitää olla kaksi suosittelijaa, jotka suosittelee sua, jotta sä pääset jonoon, jonottamaan sinne yleisöön. Ja mä sitten hommasin kaksi suosittelijaa, Siilasmaan Risto Kiltisti oli toinen suosittelija, ja pääsin sinne jonoon mukaan, jonotin 2 vuotta, minkä jälkeen pääsin ostamaan lipun. Muistaakseni maksoin $7,500 lipusta TED Californiaan vuonna 2009. Käytin 2 vuoden tai 3 vuoden henkilökohtaisen koulutusbudjettini yhteen konferenssilippuun, mutta sitten mä olin siellä paikan päällä. Mä olin yksi niistä muutamasta sadasta, jotka oli siellä paikan päällä, ja tapasin sitten sitä muuta yleisöä, joka oli tosi vaikutusvaltaista, niin kuin nyt kuvitella voi. Piilaakson dirikoita ja Hollywood-tähtiä ja tämmöistä porukkaa. Ja siellä mä sitten jututin Chris Andersonia ja Bruno Giussania, jotka vetää TEDia, ja pitsasin vähän, että mullakin olisi ehkä täällä niin kuin kerrottavaa, ja puhuin, mitä tutkin ja mitä teen ja minkälaista mulla olisi tarjota, mutta se ei oikeastaan silloin johtanut mihinkään. Mutta sitten 2 vuotta myöhemmin Bruno, joka asuu Sveitsissä ja nimenomaan etsii Euroopasta puhujia TEDin kansainvälisiin konferensseihin, niin otti sitten yhteyttä ja kysyi, että kerro uudestaan, mitä sulla oli mielessä. Siitä meni vuosi, ja vuoden verran mä rakensin ekaa TED-puettani, jonka mä sitten pidin 2011. Ja sen jälkeen sitten kyllä välittömästi maailma muuttui. Sitten mä rupesin reissaamaan ympäri maailmaa. Kansainväliset puhujatoimistot haluaa listoilleen, ja kansainväliset julkaisijat rupeaa soittelemaan, että kannattaisiko sun kirjoittaa kirja. Mä rupesin kirjoittamaan tätä internetkirjaa 2011 sen TED-puheen jälkeen, mutta se valmistui 10 vuotta myöhemmin. Että ei sekään ihan nopea projekti ollut.
todella mielenkiintoista, tai just se, että asioita ei välttämättä vaan tapahdu, vaan sä oot itse määrätietoisesti tai sitten niin kuin ajautunut sinne, mutta kuitenkin on niin kuin siinä mielessä kannustava story, että rakentaa sitä omaa asiantuntijuutta, mutta samalla ujuttautuu sinne ihmisten joukkoon. Hmm. Niin jos kun on joku tavoite mielessä, kun mielessä on joku tavoite, niin sitä kohti pyrkii sitten koko ajan, on se tietoista tai alitajuista. Hmm. Mutta sitten mulla oli tavoitteena ensin päästä TED-yleisöön, sitten päästä TED-lavalle ja sitten toteutuu. Koska tämä niinku, toiselta puolelta katsottuna tämä olisi voinut päätyä silleen, että kehität jatkuvasti ammattitaitoa ja oot se tutkimusjohtaja, mutta et käytännössä tule kansainvälisille lavoille puhumaan ja kansankielistämään näitä asioita, mistä sitten niin kuin omassa yhteisössä ja duunissa puhut. Joo, ja kyllä tietysti siinä pitää olla, niin kuin ne perusteet pitää olla kunnossa. Eli pitää olla kyky mennä lavalle ja puhua ja kertoa tarinoita ja kertoa metaforia ja olla ymmärrettävä. Pitää olla tarvittava kielitaito ja pitää olla se rutiini. Ja näitähän ei synny itsestään, rutiini syntyy vaan tekemällä. Mä en ole alun perin, kun mä oon lähtenyt pitämään ekoja puheita, niin ollut ollenkaan niin kuin hyvä puhuja. Mutta kun tarpeeksi tekee, niin kyllähän kaikkea oppii. Ja sitten totta kai pitää opettaa itteensä. Ja esimerkiksi yksi, mitä mä oon tehnyt vuosien varrella tosi paljon, niin mä oon kuunnellut puheita. Niin kuin satoja, tuhansia tuntia puheita. Ja hyvin laajalla skaalalla. Mä oon muun muassa kuunnellut hyvin paljon englanninkielistä stand-upia. Koska siitä oppii tosi paljon, että miten ne oikein rakentaa ne tarinansa ja miten ne tekee sen se hookin ja miten myöhemmin tehdään callback, kerrotaan joku hauska anekdootti ja sitten puhutaan jotain ihan muuta ja sitten palataan takaisin siihen äskeiseen juttuun, mikä kerrottiin, ihmiset muistaa sen. Se toimii huumorissa, mutta toimii myöskin ihan missä tahansa tarinan kerronnassa. Tämmöisiä perusasioita, mitä pitää oppia. Ja sitten esimerkiksi tosiaan ihan kielitaito. Mäkin olen käyttänyt melkein 30 vuotta työkielenä englantia, olen hyvin sujuva englannin kielellä, mutta viimeinen kerta, kun mä oon käynyt kielikursseja, niin ei sitä nyt ole kuin 5-6 vuotta. Ihan vaan niin kuin ammattilaisen kanssa preppaa niin kuin aksenttia ja lausumista, että olisi mahdollisimman ymmärrettävä. Suomalainen niin kuin natiivi ei koskaan kuulosta natiivi britiltä tai natiivi jenkiltä, eikä tarviikaan. Aksentti on ihan fine, kunhan on ymmärrettävä. Hmm. Ja se on se, mikä pitää aikaansaada. Joo, nimenomaan toi komedian katsominen, niin toi on varmasti niin kun monille, jotka haluaa olla vaikuttavia esiintyjiä, niin ihan todella, todella hyvä vinkki, että se vaatii duunia. Suosittelen katsoa sen TED-talkin, niin myös siinä mielessä, että se esiintyminen on vakuuttavaa. Mm. Ja mullahan oli hirveä riski siinä mun 2011 puheessa, koska sen ei ollut yhtään slaidia ja se oli käytännössä pelkästään demoja, live-demoja. Mä olin läppärin ääressä ja tein näyttelin juttuja, ajelin Hexa-editoria ja purin livenä koodiin näytöllä ja kaikkea tämmöistä. Menin näyttämään meidän taustajärjestelmistä sisään tulevien näytteiden virtaa, mutta kaikki toimi. Ja kaikki oli etukäteen niin pitkälle harjoiteltu ja treenattu, että et kaikki meni. Ja se tavallaan sitten olikin yksi semmoinen, mitä mä siinä hain, että niin kuin pitäisi jollakin tavalla tehdä semmoista wow-efektiä, mitä yleensä ei niin kuin näe. Aika monta PowerPoint-dekkiä ihmiset on nähnyt jo eläessä, että mieluummin ne näkisi jotain muuta. Sanoit, että sä preppasit vuoden tätä varten, niin kuinka monta tuntia sä käytit siihen? Miten sä rakensit käytännössä sen esityksen? No siinä oli monta vaihetta. Mä en tietysti aluksi edes tiennyt, mistä mä tarkkaan ottaen puhun. Piti vähän miettiä sitä aihealuetta. Ja loppujen lopuksi mä puhuin nimenomaan siitä, että mikä näitä verkkohyökkäyksiä, mikä niiden takaa löytyy, ketä nämä hyökkääjät on, mitkä heidän motiivejaan ovat, miksi he hyökkäävät, miksi he tekee sitä, mitä he tekee, miten he on päätynyt tähän tämmöiseen tilanteeseen, että miksi verkossa on ihmisiä, joilla selvästi on taitoja, mutta ne ei käytä sitä hyvään, vaan pahaan. Ja mitä me voitaisiin tehdä tälle ongelmalle näin niin kuin yleisemmällä tasolla. Ja sen jälkeen, kun mulla oli niin kuin sapluna kasassa, niin sitten se itse niin kuin esitysrakenne, 18 minuuttia. Mitä teet 18 minuuttia? Sulla on 18 minuuttia, jonka tulee näkemään paikan päällä livenä äärettömän vaikutusvaltainen yleisö, ja joka tullaan katsomaan netissä miljoonia kertoja. Mitä teet 18 minuutissa? Ja kyllä mä sen aika tarkkaan olin miettinyt. Se, mitä mä en ollut saanut missään vaiheessa oikein kunnolla kasaan, oli niin kuin lopetus. Niin kuin vikat lauseet, tai vika lause, vika sana, mitä mä sanoin, mikä on tosi tärkeä.
lopputulos oli se, että siellä sitten Tedissä backstageilla, just ennen lavalle meidän, mä pyörin siellä porraskäytävässä ympyrää ja mietin pääpunaisena, että miten helvetissä mä nyt lopetan tämän. Mä en yleensä spennaa lavalle menoa, koska mä oon puhunut tosi paljon, mutta siellä mä kyllä olin aika hermorauniona. Mutta hyvin se meni ja sitten kyllä oli aika helpotus tulla pois lavalta. Mikä se vika, miten sä päätit sitten sen vikan lauseen? Tuliko se siinä niin kuin viime hetkillä vai? Kyllä se tuli sitten mieleen, mä nyt sanasta sanaista tähän muista, kun siitä on yli 10 vuotta, mutta se oli nimenomaan tämä, että meidän pitää kyetä ottamaan vastuu siitä, että kykyjä omaavat ihmiset eivät päädy lain väärälle puolelle, vaan meidän pitää kyetä tuomaan ne oikealle puolelle ja hyödyntämään heidän taitonsa, että he pystyvät käyttämään niitä hyvää. We must use their power for good. Näin se loppuu. Joo, super. No, sä sanoit, että sä käytät tosi paljon tarinoita, anekdootteja näissä puheissa, niin sä oot päässyt vierailemaan aika makeissa paikoissa tai sellaisissa paikoissa, minne normitavallinen tallaaja ei pääse esim. Puolustusvoimien johtokeskuksiin tai isojen yritysten pääkonttoreihin, niin mikä on ne ehkä niin kuin makein paikka, mielenkiintoisin paikka, missä sä oot ollut ja minkä sä pystyt jakamaan? Kyllä kaiken pystyy jakamaan, ei mulla ole mitään sellaista, mitä ei voisi kertoa. Olen tosiaan käynyt monen tiedustelupalvelun pääkonttoreilla ja eri armeijoiden pääesikunnissa tai vastaavissa paikoissa, missä nyt turvallisuutta eri muodoissaan tehdään. Pentagonissa on käynyt muutamaa kertaa, mutta kyllä se harvinaisin paikka täytyy olla NSA:n päämaja Fort Meade, Maryland, Yhdysvalloissa, jossa ei suomalaisia kyllä varmaan käy. Tai ainakaan niin kuin, tietääkseni, en tiedä ketään muuta suomalaista, joka siellä olisi käynyt. Ja oli kyllä todella poikkeuksellinen paikka, legendaarinen, mystinen paikka NSA:n päämaja, mistä käsin sitten huhujen mukaan valvotaan koko maailmaa tai heillä pyörii kellarissaan ydinvoimalla, joka pyörittää semmoisia supertietokoneita, joilla pystytään murtamaan salauksia, mitä kukaan muu ei murra. Kaikkea tämmöistä legendaa liikkuu, mutta sen voin kertoa, että turvallisuusjärjestelyt siellä oli tiukemmat kuin mitä mä oon nähnyt koskaan missään, mukaan lukien kaikkien puolustusvoimien pääesikunnissa. Ja mä vietin siellä melkein koko päivän, tapasin 10 ihmisiä, kukaan ei esitellyt itteensä, kukaan ei antanut käyntikorttia. Että kyllä ne silleen oli niin kuin ammattilaisia. Joo. Puhutaan vähän tuosta valvonnasta. Mielestäni hauska kommentti oli, kun George Orwell on kirjoittanut tämän vuonna 1984 kirjan. Ja se on tällainen dystopia, missä isoveli valvoo kaikkia kansalaisia. Ja sitten yhdessä puheessa sä kerroit, että niin, että hän oli optimisti, että ei hän tai kukaan muu olisi voinut ajatella, miten paljon meitä valvotaan nyt. Niin kerro vähän tästä todellisuudesta, mikä on, mutta taaskaan, mitä välttämättä me ei ymmärretä, että miten paljon me annetaan dataa ilmaiseksi yrityksille tai valtioille. Orwell oli optimisti sen takia, että kirjassaan hän kuvasi tämän dystopian, jossa kansalaisia valvottiin vastentahtoisesti, eli kansalaiset olisi halunneet, että heitä ei valvota. He eivät halunneet, että heitä seurataan, mutta sitten heitä seurattiin kuitenkin. Hän muun muassa kuvasi kirjassaan, miten televisiot katsoivat käyttäjiä, ja niin kuin ihmisten olohuoneisiin pystyttiin katsomaan sisään. No tämähän on nykypäivänä ihan mahdollista. Nykyään melkein joka telkkarissa on kamera sisäänrakennettuna, ihan niin kuin läppäreissä ja kännyköissäkin on. Mutta ei siinä kaikki. Nykypäivänä me annamme vapaaehtoisesti syvimmät salaisuutemme ulkopuolisille. Eli kun sulla on jotain oikein tosi noloa tai jotain tosi yksityistä, niin keneltä sä kysyt ekana? Ennen vanhaa kysyttiin kylän viisalta miehiltä tai kenties kysyttiin jumalilta neuvoa tai ehkä sitten sukulaisilta tai puolisoilta, mutta nykypäivänä aika usein kysytään ekana Googlelta. Et mulle kävi näin, mitä mun pitäisi tehdä, kun mulla on käynyt näin? Tai vai, niin kuin, mulla on tuntuu olevan syyhy alaraajoissa, mitä mä teen? Ensimmäinen paikka on Google. Ekana googlataan tällaisia asioita. Tai murhamiehet googlaa, että miten piilotan murha-aseen oikeasti. Ne tekee tämmöisiä Google-hakuja. Ja tämähän on täysin vapaaehtoista. Et niin kuin Suomen kansalaiset kertovat syvimmät salaisuutensa kalifornialaiselle pörssiyhtiölle. Ne kertoo ne sinne ennen kuin ne kertoo ne kellekään muulle. Tai ei ehkä kerrokaan koskaan kellekään muulle. Ja tämä pörssiyhtiö hän tuotteistaa sen, rakentaa meistä profiileja ja sen jälkeen hyödyntää sitä rahantekoon. 20 vuotta sitten maailman arvokkaimmat yritykset oli kaikki öljyyrityksiä, nyt
nyt tänä päivänä ne on kaikki datayrityksiä, mikä hyvin osoittaa, että kuinka arvokasta tämä data on. Ja ehkä kaikkein paras esimerkki siitä, miten arvokasta data nykypäivänä on, on se, kun katsoo Googlen kirjanpitoa. Siellä on kaiken näköistä mielenkiintoista, mutta kaikkein hämmästyttävintä musta on se, että Google maksaa joka vuosi Applelle yli $1 miljardia siitä, että Applen iPhoneien oletushakukone on Google. Eli kun sä avaat iPhonein selaimen ja googlaat jotakin, niin se menee Googleen, eikä johonkin muuhun hakukoneeseen. Ja tuntuu, että eihän sillä nyt ole mitään vaihtoehtoa, että mihin muualle se nyt mukaan voisi mennä kuin Googleen. No, joka tapauksessa tämä on niin arvokas asia, että Google on valmis maksamaan kilpailijalleen Applelle yli miljardi joka vuosi siitä, että ihmiset käyttää tätä Google-hakukonetta, joka on siis ilmainen. Googlen käyttäminen ei maksa mitään, tai siis se ei maksa rahaa. Kuitenkin tämä on niin arvokasta, että Google on sitten valmis maksamaan miljardin, mikä kertoo aika hyvin, kuinka arvokasta se data oikeasti on. Joo. Siis hauska tarina tuosta, ei hauska, mutta mikä muutui mieleen tuosta valvonnasta, että 2018 me oltiin AOTS-opiskelujärjestön kanssa Kiinassa, ja me oltiin tapaamassa yrityksiä. Sitten yksi näistä yrityksistä oli tällainen teknologiayritys, joka kertoi, että he ovat niin kuin valtion kanssa yhteistyötä tekevä valvontayritys. Ja me mentiin sinne ja siinä aulassa oli iso kamera, mihin me saatiin vapaaehtoisesti, laitettiin sen kasvomme. Ja sitten tämä näyttö näytti, että keneltä näyttelijältä tai julkisuuden henkilöltä me näytetään. Ja se oli niin kuin vau, että onpa hienoa, kaikki halusi testaa sitä. Ja sitten myöhemmin tietenkin selvisi, tai näin me kuultiin, että tämähän on niin kuin heidän tapa ottaa meistä kasvojen tunnistustiedot. Ja samalla he näytti niin kuin niiden valvontakamerateknologiaa, mikä tunnistaa tuhannesta tai tuhannen ihmisen väkijoukosta sen henkilön, joka mahdollisesti ottaa sen aseen tai puukon tai on uhkaava, ja samalla tavalla tunnistaa ne kasvot siellä. Niin me oltiin niin kuin aika impressed siinä tilanteessa, mutta just jälkikäteen se, että hetkinen, että jos ne tunnistaa sen, jolla ne rikolliset aikeet, niin kyllä ne tunnistaa kaikki muutkin, ja sitten nyt käytännössä meidän tiedot on siellä niin kuin Kiinan valtiolla. Ja valtiolla. Poiset saa. Niin, mutta siis joo, mikä sun näkemys on tästä niin kuin valtioiden tarkkailusta, tai mikä ehkä käsitys, mutta myös se, että mitä ulkomaiset valtiot niin valvoo meissä, esimerkiksi suomalaisissa? Tämä on tosi huimaa ja pelottavaa, että miten tämmöistä automatisointia ja profiilia käytetään vaikkapa nyt rikollisuuden havainnoinnissa. Varmaan aika moni kuulijoistakin on katsonut joskus tämän Tom Cruise-leffan Minority Report, joka pohjautuu itse asiassa kirjaan Minority Report, missä puhutaan pre-crimeista, eli se, että voidaan tunnistaa rikolliset etukäteen ja pidättää heidät ennen kuin he tekevät niitä rikoksiaan. Ja tämähän kuulostaa jälleen kerran dystooppiselta ja aika skifiltä. Se on ihan totta. Tällä hetkellä tätä käytetään, ei Suomessa, mutta maailmalla monivaltiollinen keskusrikospoliisi tekee just tämän tyyppistä analysointia. Eli etukäteen analysoidaan, että ei pelkästään, että kuka, vaan vaikka niin kuin tietyillä kaupungin osissa, että missä täällä niin kuin tapahtuu, minkä tyyppisiä rikoksia, kuinka todennäköisesti. Ja se on johtanut myöskin ihan suoriin väärinkäytöksiin ja ylilyönteihin. Tietokone sanoo, että toi ihminen tuossa talossa tulee todennäköisesti tekemään rikoksia, niin sitten poliisi käy siellä vähän väliin katsomassa ja jututtamassa, ärsyttämässä käytännössä sitä ihmistä. Lopulta se sitten mukiloi jonkun poliisin, menkää nyt helvettiin hänen kämpistään. Ja nyt se sitten teki sen rikoksen ihan niin kuin kone ennusti. Nämä on vähän niin kuin itseään toteuttavia ennustuksia. Ja tämmöinen on niin kuin täysin ymmärrettävää, että kaikki haluaa digitalisoida työtehtävänsä myöskin ne poliisit, mutta samalla aika dystooppista, että ruvetaan niin kuin luottamaan siihen, että kone tietää, ketkä meistä on rikollisia tai ketkä ei. Ja sitten on tämä tiedustelupuoli. Eli vakoilu ja tiedustelu on tietojen keräämistä. Tieto oli ennen vanhaan fyysistä. Se oli kirjoissa ja kansissa, se oli paperilla, se oli jossain huoneessa tai kaapissa tai kassakaapissa, ja jos sen tiedon halusin viedä, niin piti mennä sinne. Tämä oli tätä James Bond-aikakautta, että mennään jonnekin tai murtaudutaan jonnekin tai soluttaudutaan jonnekin ja varastetaan ne paperit tai kuvataan ne suunnitelmat. No nykypäivänähän tieto on dataa, mikä tarkoittaa sitä, että tiedustelijoiden ja vakoilijoiden työ on laajentunut reaalimaailmasta verkkoon. Ei tarvitse enää mennä mihinkään.
niihin pääsee periaatteessa kiinni mistä tahansa. Ja samalla on auennut kokonaan uusi kansalaisten valvontakuvio, eli se, että voidaan suuria tietomassoja ja päätellä siitä, tai saada sieltä arvokkaita tietoja, joita voi hyödyntää sitten yksittäisten ihmisten flippaamiseen vaikkapa tiedustelukäyttöön. Eli kun kerätään tarpeeksi paljon tietoja ihmisistä ja odotellaan tarpeeksi pitkään, niin jotkut näistä ihmisistä päätyy merkittäviin rooleihin vaikkapa politiikassa. Ja jos heidän menneisyydestään tiedetään jotain luurankoja, niin vieraat valtiot voi ainakin periaatteessa hyödyntää näitä sitten omissa asioissaan. Ja tämä on asia, mille on vaikea tehdä mitään. Et kun me elämme elämäämme sekä reaalimaailmassa että verkossa, ja me haluamme olla siellä verkossa, niin me tullaan paljastaneeksi asioita, jotka ei sit välttämättä kestä päivävaloa enää joskus vuosikymmenten kuluttua. Miten nyt tavallinen kuuntelija tai kuuntelija, kuka ylipäätänsä, niin voi varautua käytännössä tämän kyberturvallisuuteen? Tai, tai varmasti on käytännön niksejä? Tai ehkä miten niin voisi ajatella, kun käyttää tietokonetta tai puhelinta? No ihan ekana kannattaa korostaa sitä, että meidän puhelimemme ja meidän tablettimme ovat merkittävästi turvallisempia kuin meidän tietokoneemme. Ja tätä ei aina ajatella. Sitä usein ajatellaan, että kännykkä on niin kuin tuommoinen pienempi tietokone tai tuommoinen leikkitietokone, lelu. Oikeasti se on päinvastoin. On se sitten iPhone tai Android, niin sen käyttöjärjestelmä ja sitä kautta sen tekninen turvallisuus on merkittävästi parempi kuin meidän Windows-läppäri tai meidän MacBookki. Ja johtuu siitä, että tietokoneet on ohjelmoitavia, siis loppukäyttäjä voi istahtaa siihen koneen ääreen ja kirjoittaa ohjelman ja ajaa sen sillä omalla koneellaan, mitä taas kännyköillä tai vaikka iPadilla ei voi tehdä. Ja tämä tekee niistä paljon turvallisempia esimerkiksi haittaohjelmia vastaan. Se, missä tämä sitten ei auta, on sitten huijaukset, jossa huijataan käyttäjää tekemään jotain tyhmää. Ja se on hyvin iso osa näistä hyökkäyksistä on sitä, että saadaan käyttäjä vuotamaan salasanansa jollekin huijaussivustolle tai kirjaantumaan johonkin palveluun avaamaan jotain linkkejä tai vaikka nyt sitten siirtämään rahaa jonkun huijauksen ansiosta väärään paikkaan. Ja näihin tämmöisiin inhimillisiin ongelmiin niin ei mikään tekninen turva auta mitään, vaan sitten siellä ottaa ainoastaan koulutus. Mutta siellä teknisellä puolella niitä perusvinkkejä tosiaan on se, että kun tarvii tehdä jotain oikein tärkeää turvallisesti, niin ei kannata tehdä tietokoneella, kannattaa tehdä tabletilla. iPadit esimerkiksi on tosi turvallisia laitteita. Varmuuskopiot pitää olla kunnossa. Kannattaa ajatella varmuuskopioistaan niin, että kuvittelee, että talo palaa ja sen mukana palaa kännykkäsi, tietokoneesi ja tablettisi. Saatko perheen lomakuvat talteen sen jälkeenkin jostakin? Kun sen ajattelee tällä tavalla, niin sitten on asiat kunnossa. Et se voi olla joku pilvipäkappi tai sitten vaihtokiintolevy mummolassa, mutta joku tapa saada tiedot takaisin, jos kaikki laitteet menee. Ja tämä suojaa sitten muitakin ongelmia vastaan kuin tulipaloa. Sitä aina kun voi päivittää jotain, niin se kannattaa tehdä heti. Se on vähän ärsyttävää, kun joku appi tai käyttäjä tarjoaa tois päivitys tässä. Ne tuo aina lisää turvaa, ne kannattaa tehdä. Ja sitten viimeisenä salasanat. Salasanoja ei kannata yrittää muistaa itse, kannattaa käyttää salasanahallintaohjelmaa tai biometriikkaa, eli vaikka Face ID:tä tai muita vastaavia tunnistuksia. Hyvä toi päivitys, koska ainakin monella nuori on sellainen käsitys, että ei nyt kannata päivittää, että aina ekassa uudessa päivityksessä on jotain vikaa, tai että kannattaa aina vähän odottaa. Mutta toi on niin kuin, ei kannata odottaa. Se usein kun niitä lukee niitä muistiinpanoja, että mitä uusia ominaisuuksia tämän appin päivityksessä tai vielä tärkeämpää käyttöjärjestelmän päivityksessä tulee, niin siellä tulee muutama uusi emoji tai joku uusi tapa lähettää viestejä. Ne ei ole oleellisia. Ne tuo aina merkittävät määrät uusia tietoturvapäivityksiä ja ennen kaikkea käyttöjärjestelmän päivitykset on tärkeitä. Kännykkäpuolella niiden yksittäisten appien päivitys ei ehkä olekaan niin turvakriittistä, mutta sitten taas tietokonepuolella se on. Eli tietokonepuolella kannattaa ottaa kaikki päivitykset heti, ja kännykkäpuolella on oleellista ottaa käyttöjärjestelmäpäivitykset heti. Ja silleen saadaan sinne ihan oikeasti eroja siihen, että kuinka turvallinen se laite on. Okei, mennään vähän tulevaisuuteen, tai ehkä eka menneisyyteen. Viime vuonna Ruotsissa Coopin niin ruokakaupat meni jonkun haittaohjelman takia, niin kiinni, tai ei toiminut järjestelmät. Suomessa tällaista ei ole vielä näkynyt, mutta voiko tämä olla tulevaisuutta myös Suomessa, ja miten voidaanko me taas tehdä mitään tälle, vai tämä on sitten enemmän yritysten asia suojautua? Mä olin vuosi sitten, tai nyt siitä on jo vähän yli, olisiko 1,5 vuotta, mä olin TV-lehden haastattelussa, ja mä siellä vähän raflaavasti totesin, että
että on se nyt ihme, jos ei vuoden sisään Suomessakin rytise, kun puhuttiin nimenomaan siitä, että miksi ei Suomessa ole nähty isoja lunnastrojalaistapauksia, kuten tämä tapaus Coop Ruotsissa oli. No siitä sitten seuraavan vuoden aikana, suunnilleen tähän päivään mennessä, niin on nähty aika monta aika isoa tapausta Suomessa. Otsikoissa nyt ollut vaikka Suomen tietotoimisto tai Wärtsilä tai Vahanen. Kun me nauhoitetaan tätä, niin tänä päivänä koulutuslaitos Keuda ilmoitti, että heillä on merkittäviä kyberhyökkäysongelmia parhaillaan käynnissä. Että kyllä Suomessakin on rytissy, ei kieltämättä ruokakaupoissa, mutta aika monessa muussa paikassa on. Ja multa sitten useampikin on kysynyt sen jälkeen, että miten niin kuin, oliko sinulla jotain sisäpiirin tietoa, mistä tiesit, että näin tulee käymään. Ja se oli kyllä tosi helppo ennustaa, koska mä työkseni seuraan näitä lunnastrojalaisjengien kiristyssivustoja. Näillä kaikilla suurilla ammattirikollisjengeillä on omat sivustonsa tuolla Tor Hidden Servicen puolella tuolla pimeässä verkossa, koska ne käyttää näitä sivustoja näiden kiristystensä toteuttamiseen. Eli kun lunnastrojalaisilla mennään jonkun yrityksen järjestelmiin, niin sieltä varastetaan dokumentteja ja sähköpostia, ja jos lunnaita ei vaadita, niin ne vuodetaan verkkoon, ja ne vuodetaan tämmöisen vuotosivuston kautta, jossa näkyy uhrit, mikä firma, missä päin maailmaa. Ja sitä sivustoa, tai näitä sivustoja kun selaa, niin näkee, että nämä yritykset on kuin olisi haulikolla ammuttu. Et ihan erilaisia, ihan eri alojen yrityksiä, ihan eri kokoisia yrityksiä, ihan kaikkialta päin maailmaa. Ja siitä on tosi helppo päätellä, että ei Suomeen mikään ole suojelu muuta kuin hyvä tuuri, ja hyvä tuuri ei kestä loputtomiin. Että jos täällä niin kuin koko ajan nähdään, että kaikkialta maailmasta ihan kaikenlaisia firmoja on joutuneiden uhriksi, niin kyllä se Suomeenkin lopulta osuu, ja niinhän siinä sitten kävi. Tämä podin nimi on Mitä jos, ja täällä on, pitäisi aina kysyä paljon mitä jos kysymyksiä. Yksi mikä muuttui mieleen, että mitä jos sä näkisit nyt 50 vuotta eteenpäin tulevaisuuteen, niin miltä se meidän arkielämä näyttää ehkä tämän internetin kulmasta katsottuna? 50 vuoden kuluttua internettiä ei enää ole, tai ainakin se on täysin näkymätön. Me ei puhuta siitä enää mitään. Kukaan ei sano mitään, että hän menee nettiin tai menee linjoille. Me ollaan koko ajan linjoilla. Kaikki meidän laitteet on koko ajan linjoilla. Sitä ei kukaan enää ajattele. Se on yhtä itsestäänselvä kuin happi. Että happea on kaikkialla tällä planeetalla, niin nettikin on kaikkialla tällä planeetalla. Se tulee ole ilmanen, se tulee ole jättimäisen nopea. Tämä on semmoinen aika helppo ennustus, että netistä tulee koko planeetan kattava, loppumattoman nopea ja äärettömän halpa. Ja ihan samalla tavalla tietojen käsittelykapasiteettikin tulee muuttumaan rajattomaksi. Et jos me katsotaan viimeiset 50 vuotta tietojen käsittelyn kehittymistä, niin sehän on järjettömän jyrkkä käyrä. Koko ajan tulee tehokkaampaa ja tehokkaampaa tietojen käsittelyä, ja se on halvempaa ja halvempaa. Siellä tulee aina välillä muutamia tämmöisiä kynnyskohtia, kun joku teknologia ei muutu enää nopeammaksi, mutta sitten se kierretään. Seuraavaksi varmaan kierretään nopeusongelmat kvanttikoneilla. Mutta lopputulos tulee olemaan se, että 50 vuoden kuluttua meillä on kaikilla käytettävissämme rajaton tietojen käsittelykapasiteetti ilmaiseksi. Ja tämä nyt ei ole ihan täsmälleen kirjaimellisesti näin, mutta sanotaan niin kuin käytännössä rajaton ja käytännössä ilmainen. Eli siis voisi kuvitella, että jos olet vaikka koodari, niin sulle annettaisiin suurin kuviteltavissa oleva pilvi-instanssi jostain vastaavasta systeemistä kuin Amazon AWS, jolla ei ole mitään niin kuin laskentakapasiteettirajoituksia, ei mitään tiedon talletuskapasiteettirajoituksia, eikä mitään tiedon siirtorajoituksia, ja se maksaisi sentin kuussa, tai jotain tällaista. Ja tämä on se, mihin me ollaan menossa, ja se on tosi positiivinen tulevaisuuden kuva, koska se muuttaa asetelman siitä, että jos rakennat järjestelmiä, tai suunnittelet, tai koodaat järjestelmiä, niin mitä tekisit, jos ei olisi mitään rajoituksia? Jos hinnalla ei olisi mitään väliä, jos voisit tehdä niin kuin kapasiteetin puolesta mitä vaan, niin mitä silloin tekisit? Ja sehän on tosi hieno ajatus. Ja tämä on se maailma, mihin me ollaan menossa. Entä sitten ne haittapuolet 50 vuoden päästä? No, olen optimisti. Kaikesta huolimatta olen optimisti. Haluaisin ajatella, että ne ongelmat olisi jollakin tavalla hallinnassa. Se ei ole ehkä ihan täysin realistista, koska selvää on se, että ei me tulla pääsemään eroon pahoista ihmisistä. Meillä on taatusti rikollisia eri tavoilla reaalimaailmassa ja verkossa 50 vuoden kuluttuakin, mutta että me saataisiin jollakin tavalla tämä tilanne paremmin hallintaan, ja ehkä tärkein tekijä
olisi se, että me saataisiin paremmin näytettyä potentiaalisille verkkorikollisille, että rikos ei kannata. Koska tällä hetkellä se kannattaa. Tällä hetkellä valtaosa alalle pyrkivistä, siis rikolliselle alalle pyrkivistä, tulee tavalla tai toisella kehittyvistä maista, eli Venäjä tai koko entinen Itäblokki, monet Kaakkois-Aasian maat, kuten vaikka Vietnam, Afrikan monet maat, Etelä-Amerikka. Eli ihmiset, joilla on kykyjä, mutta ei ole samalla tavalla tilaisuuksia kuin meillä vaikka täällä Suomessa tai Keski-Euroopassa tai Yhdysvalloissa on, niin ne usein sitten toteaa, että helpoiten rahaa tekee rikoksilla. Ja kun ne näkee, että nämä muut verkkorikollisjengit ja niiden jäsenet tuolla ajelee Lamborghineilla ja tienaa miljoonia ja kukaan ei jää kiinni, ketään ei viedä tuomiolle, kukaan ei mene vankilaan, niin totta kai se houkuttelee. Ja tämä on se, mikä me voidaan kääntää tekemällä paremmin yhteistyötä eri maiden viranomaisten välillä, että saadaan oikeasti pidätettyä, oikeasti tuomiolle ja oikeasti vankilaan näitä verkkorikollisia ja tätä kautta näytettyä potentiaalisille verkkorikollisille, että rikos ei kannata, ei myöskään verkossa. Mitä jos voisit välittää yhden opetuksen tai viestin katsojille, niin mikä se olisi? No se liittyy kyllä tähän positiiviseen tulevaisuuden kuvaan. Mä en ole aina ollut optimisti tulevaisuuden suhteen tai tämän verkkovallankumouksen suhteen. Ja se johtuu nyt, mä olin aika pitkään niin kun suhtaudun aika negatiivisesti tähän meidän tulevaisuuden kuvaan, koska mä näen ne huonot puolet. Mä oon koko ikäni työskennellyt verkon huonojen puolien kanssa ja nähnyt kaiken näköisiä kamaluuksia, mitä se aikaan saa. Mutta ihminen voi päättää, että hän on optimisti. Mä opin tämän aikanaan yhdeltä norjalaiselta kaverilta, jonka mä tapasin joskus Oslossa. Hän on jo eläkeikäinen mies, joka koko ikänsä on tehnyt naparetkeilyä ja käynyt Pohjoisnavalla ja Etelänavalla ja hiihtää kerran vuodessa Grönlannin halki. Hän kertoi näitä tarinoita ja kertoi, että miten hän on nähnyt omin silmin tämän ilmastonmuutoksen vaikutukset. Että miten joka vuosi jäätikkö on ohuempi ja lumi on yhä kauempana rannikolta. Ja mä kysyin häneltä, että mitä hän, miltä se nyt näyttää, miltä tämä tulevaisuus näyttää. Ja hän sanoi, että no hän on kuitenkin optimisti. Ja mä olin tästä yllättynyt silloin, että mitä sen voit olla. Kun sä niin kuin näet itse, miten pahalta se tilanne näyttää, miten sä voit olla optimisti. Ja sitten hän sanoi vaan, että on niin kuin liian myöhäistä olla pessimisti. Ja mun mielestä tämä on niin kuin tosi vahva asenne. Että nyt on liian myöhäistä, ei voi enää olla pessimisti, pitää olla optimisti. Ja se on muuttanut mun asennetta. Joo, vahvasti. Ja nimenomaan toi, että liian myöhäistä olla pessimisti, niin se on aika draivaava voima sitten. Ja sanotaan aina, että pessimisti ei pety, mutta on kyllä paljon kivempaa olla optimisti. Niin. Miten nyt sä olit tavannut tämän oslaisen tyypin ja ehkä, niin, tai en tiedä miten toi tapaaminen tuli tapahtuneeksi, mutta musta tuntuu, että sun on myös sellainen niin kuin, itsensä kehittämisen tai sä oot asettanut itsesi haastaviin paikkoihin tai paikkoihin, mistä oppii, niin mikä on ollut sulle ehkä sellainen kuin tärkein päätös, minkä sä oot tehnyt, ehkä suoraan liity nyt tuohon esipuheeseen, mutta tärkein päätös, minkä sä oot tehnyt niin kuin sun uran kannalta, mikä on vaikuttanut sitten positiivisesti siihen? No se on ehkä ollut vähän tämmöinen yleisempikin asenne, mikä meillä oli firmassa silloin, kun me oltiin vielä pieniä. Mikä oli se, että oltiin niin kuin aina aim high ja go global. Eli silloin, kun me oltiin vasta data fellows. Mä olin työntekijä numero 6. Me oltiin ihan tämmöinen nyrkkipaja, muutama niin kuin nuori kaveri, jotka niin kuin oli kova nälkä. Ja meillä ei niin kuin missään vaiheessa ollut niin kuin mitään mielikuvaa, että valloitetaan Suomi. Ei sinne päinkään. Aina mentiin, niin kuin, että me ollaan menossa maailmalle. Että niin kuin, tästä tulee globaali juttu ja meillä on asiakkaat ympäri maailmaa. Muutama Jannu tuossa niin kuin Lauttasaaren konttorilla niin kuin kuvittelee tällaisia 90-luvun alussa, jolloin Suomesta ei todellakaan menty sillä tavalla maailmalle. Mutta me oltiin jotenkin, niin kuin, se oli niin kuin itsestään selvä, ei siitä edes puhuttu. Mun mielestä kuvaavaa on se, että kun tämä yritys silloin, kun me oltiin vielä ihan alussa, teki ensimmäisen lehdistötiedotteensa
löydettiin historian ensimmäinen Windows-virus. Siihen asti kaikki virukset, jotka levisi tietokoneesta toiseen, levisi Windowsin edeltäjässä, eli MS-DOS-käyttöjärjestelmässä, tekstipohjaisessa, komentorivikäyttöjärjestelmässä. Mutta sitten Windows yleistyi, ja me löydettiin maailman ensimmäinen Windows-virus. Tutkittiin se, nimettiin se, tehtiin kuvaukset, tunnistukset. Ja sitten tajuttiin, että hetkinen, tämä on uutinen. Tämä täytyy olla uutinen. Kukaan ei tiedä tästä. Mitä täytyy tehdä tästä lehdistötiedot? Naputeltiin lehdistötiedot kasaan. Tietysti englanniksi. Ei tullut mieleenkään tehdä suomeksi. Ja sitten kun se oli valmis, että mitäs tälle sitten, että mitä lehdistötiedot teille tehdään? Mihin ne lähetetään? Ei me tiedetä, mutta me faksattiin sen Reutersille Lontoossa. Tietysti. Ja Reuters vastaanotti sen ja teki siitä sähkeen ja se meni ympäri maailmaa. Ja muista se on hyvä esimerkki siitä asenteesta, mikä oli niin kuin alusta asti. Että niin kuin aim high, go big. Ja se on kyllä ollut se semmoinen asenne, mitä voi suositella kelle tahansa. Hmm. Että ei nämä muuten onnistu. Pitää olla joku, mihin tähtää. Ja sitten sitä kohti koko ajan mennä. Just näin. Tuo on mielenkiintoinen. Mä haluaisin ehkä tuosta vielä kysyä tuosta Data Fellowsin tarinasta, että 91 perustettu. Nyt 88 perustettu. Mä tulin 91. Okei. 88 perustettu nyt niin yli 30 vuotta niin takana ja nyt viime vuonna sitten jakautunut kahteen Euroopan suurimpaan käytännössä tietoturvallisuusyritykseen. Sanotaan Pohjois-Euroopan, niin ei valehdella. Okei, Pohjois-Euroopan. Niin mikä, että toi on varmasti ollut se asenne alusta lähtien, mutta onko siellä jotain muita, niin kuin, että menestyvän yrityksen kasvussa sä oot ollut siinä niin kuin näkemässä sen koko tarinan, niin miten sä, tai nyt jos tää on niin kuin nuoria tai vanhempia yrittäjiä, jotka miettii sen oman yrityksen perustamista tai kasvattamista, niin ehkä sellaisia menestyksen kulmakiviä siinä tarinassa. Jokaiselle työntekijälle pitää olla kristallin kirkasta se, että niiden tärkein työtehtävä ei ole se päivätyö, ei ole se, mitä esimies on käskenyt, että teet tätä. Se on kakkostehtävä. Se kaikkein tärkein tehtävä on haalia siihen firmaan lisää loistavia työntekijöitä, koska se riman pitää olla tosi korkealla. Firma, joka palkkaa huippuihmisiä, ei voi epäonnistua, tai se on tosi vaikea epäonnistua, jos sulla on huippuihmisiä, mutta ne huippuihmiset pitää saada jotenkin kasa. Ja se tärkein reitti, mitä pitkin sinne löydetään, on se firman omat työntekijät. Eli että jokainen firman työntekijä on rekrytoija. Jokainen firman työntekijä miettii niitä tapaamisia, ihmisiä, asiakkaita, kontakteja, kavereitaan, ja sieltä haalitaan ne parhaat tekijät töihin. Ja sitten jos sulla on niinku huipputekijät kasassa, niin sun on niinku tosi helppo tehdä asioita. Et niinku tämmöisellä taktiikalla meillä on kasvettu, ja se on kyllä ollut aina tärkeää, että saadaan se kunnon tiimi kasaan. Ja sit pystytään tekemään mitä vaan. Okei. Mielenkiintoista, koska kyllä niinku tiimi se on nousee monelta pystyyn, mutta just se, että sen sijaan, että sä keskityt pelkästään sun päivätyöhön, niin sun jopa tärkeämpää on se, että sä keskityt tapaamaan ihmisiä ja rekrytoimaan. Ja mä luulen, että toi asenne, tai että se on myös se, että minkä takia sä oot ollut niin kuin puhumassa jatkuvasti, ja kyllähän F-Secure tulee jatkuvasti niissä sun puheissakin, koska se on se sun kuitenkin ydinosaaminen siellä. Niin vai onko se näin? Joo, kyllä se on näin. Ja tää, itse asiassa kun mä käyn puhumassa meidän uusille työntekijöille, pyrin puhumaan jokaiselle uudelle erälle, joka meille rekrytoidaan töihin, ainakin sitten tässä niin kuin Euroopassa, niin mä usein sanon niille nimenomaan tämän käytännössä. Aina sanon sen saman jutun, että, niin kuin, että teillä on kaikille nyt sitten esimies, teille on annettu tehtävät ja te luulette tietävänne, mitä teidän pitäisi täällä tehdä, niin mä overraidaan sen. Mä oon talon vanhin työntekijä. Mulla on tämmöinen etuoikeus. Mä overraidaan, että teidän tärkein työtehtävä ei ole se, mitä teille on kerrottu, vaan se on se, että tänne haalitaan lisää samanlaisia ihmisiä kuin te olette. Tämä on se, mitä me tarvitaan. Mutta eihän ne onnistumiset kuitenkaan ole koskaan niin kuin aina ne voisi olla isompia ja aina pitää pysyä nälkäisenä. Et kyllähän meilläkin, niin kun, jos ajatellaan, että et kuinka pitkään tällä alalla ollaan oltu ja ollaan niin kun ihan hyvän kokoinen firma, niin kyllähän me voitaisiin olla hirveän paljon suurempikin, kun ajatellaan, että miten suuren mullistuksen keskellä tässä ollaan oltu. Et me kuitenkin niin kun nähtiin, että netti tulee ja ymmärrettiin, että tämä tulee yleistymään ja yritettiin ottaa siitä niin iso siivu siitä kasvusta, kun vaan pystyttiin. Eikä kuitenkaan olla niin kun tämän suurempia firmoja kuin mitä me nyt ollaan. Eli niin meillä on 1300 ihmistä töissä 20 maassa. Ihan jees, mutta kyllä netti on kasvanut niin kuin hirveän paljon enemmän kuin mitä me kasvettiin sen mukana. Eli aina vois suorittaa paremmin. Mikä on ollut joku tällainen epäonnistuminen tai näennäinen
epäonnistuminen, vastustus, mikä sitten joko se on johtanut johonkin onnistumiseen tai sitten että johonkin oppiin. Tai onks... No moni muistaa ehkä semmoisen web-selaimen kuin Netscape. Muistaako sinä semmoisen selaimen kuin Netscape? Mä oon kuullut Netscape ja tarinoita, mutta en muista sitä itse. Netscape nykypäivänä elää se on Firefoxin pohja. Eli Firefox-selain pohjautuu Netscapeen, joka oli ensimmäinen yleinen verkkoselain. Sitä ennenkin oli selaimia, mutta se oli se, joka niin kuin räjäytti pankin ja se myöskin listautui pörssiin ja siitä alkoi 90-luvun lopun dotcom-boomi. Netscape toi tulossaan merkittäviä tekijöitä. Kaikkein tärkein oli, että Netscape-versio 1.0 oli tuki SSL:lle, eli siis HTTPS-yhteyksille, eli että se voi se verkkoyhteys olla salattu. Mikä tarkoitti sitä, että nyt voi lähettää luottokorttinumeroita verkon ylitte, mikä tarkoitti, että voidaan perustaa verkkokauppoja. Eli tämmöinen ihan tekninen innovaatio selaimessa mahdollisti verkkokaupan käynnin, kun oli tapa nyt sitten maksaa verkossa, mikä on johtanut nyt sitten tähän nykypäivään, missä me nykyään ollaan, missä me ostamme yhä suuremman osan asioista verkossa, emmekä reaalimaailmassa. Mutta jotta tämmöinen salausyhteys toimii tuolla verkossa, niin näillä verkkokaupoilla pitää olla sertifikaatti. Puhutaan SSL tai TSL-sertifikaatista. Sertifikaatin joku pitää myöntää se. Pitää olla joku taho, joka myöntää niitä. Ja sertifikaatti oikeasti ei ole yhtään mitään. Se on tekstitiedosto. Kuka tahansa voi luoda semmoisen. Se toimii ainoastaan sen takia, että pitää olla joku luotettava taho, joka myöntää sen. Ja me nähtiin tämä mullistus silloin, kun se SSL tuli ja nähtiin, että hei, näitä verkkokauppoja rupeaa tulemaan. Ja mistä näitä voi ostaa, näitä sertifikaatteja? Oli yksi firma, joka myi niitä. Jenkeissä VeriSign-niminen firma myi niitä. Kukaan muu ei myynyt. Sitten ajateltiin, että me voitaisiin myös ruveta myymään. Me ollaan niin kuin tämmöinen suomalainen luotettava yritys. Meillä on hyvä tausta ja maailman vähiten korruptoituneita maita. Ja tässähän voisi olla tämmöinen niin kuin bisnestilaisuus. Ja vähän tutkittiin ja harkittiin. Ja sitten lopulta todettiin, että ei se ole niin kuin meidän alaa. Että me keskitytään tähän niin kuin haittaohjelmien tutkimiseen ja verkkorikollisten metsästämiseen. Että tämä on se, mitä me tehdään. Eikä lähdetty sinne. No vuosi sen jälkeen Johannesburgissa, Etelä-Afrikassa, yksi toinen startup nimeltään Thavte totesi, että he lähtee tekemään sitä, ja he lähti myymään sertifikaatteja. Eikä ollut mikään maailman luotettavin taustoltaan se firma, ja on yksi itse asiassa maailman korruptoituneempia maita, kaatellaan, että tulee sieltä niin kuin maailman murhapääkaupungeista, ja niin se vaan onnistui sitten kasvamaan, ja myytiin sitten 1,5 miljardilla pari vuotta myöhemmin. Ja silloin kun se myytiin, niin mä ajattelin, että kas, että ehkä olisi kuitenkin kannattanut lähteä tuohon bisnekseen, että selvästihän me siinä tehtiin virhe, mutta toisaalta, siinä ei ole myöskään mitään jossiteltavaa. Me siis ei mitenkään missattu mitään tilaisuutta. Me nähtiin tilaisuus. Analysoitiin ihan oikein, että tässä on tilaisuus. Ja sitten aktiivisesti päätettiin, että me ei lähetä sinne. Niin eihän siinä sitten ole mitään jossiteltavaa. Mutta kyllä sitä joskus tulee mietittyä, että tämä Mark Shuttleworth, joka sen firmansa perusti ja myi sitten 1,5 miljardilla, niin hän niillä rahoilla sitten kävi muun muassa avaruudessa, mikä oli hyvin sopivaa, koska kaverin sukunimi siis on Shuttleworth. Tosin hän ei mennyt avaruussukkulalla, vaan venäläisten mukana, mutta kävi kuitenkin avaruudessa ja jäljelle jääneille vaihtorahoille hän sitten löyti käyttöä. Hän perusti tämmöisen järjestelmän kuin Linux Ubuntu, joka on yksi yleisimpiä Linux-distribuutioista nykyään. Mutta kyllä se vähän aina joskus mietityttää, että mitä jos? No mitä jos sulla olisi 100 miljoonaa nyt pankkitillä? Mitä sä tekisit? 100 miljoonaa? No se on tosi paljon. Ottaisin sieltä muutaman miljoonan ja sijoittaisin hyviin osinkopapereihin niin, että niillä voisi sitten elää mukavasti loppuelämänsä myymättä yhtään mitään, jolloin olisi tulevaisuus turvattu, mutta siihen ei vaadita kuin 5 miljoonaa, ehkä 10 miljoonaa. Jäljelle jäisi hirveät määrät rahaa. No nyt tässä maailmantilanteessa varmasti pitäisi auttaa Ukrainaa jotenkin. Sinne voisi sekä lähettää Ukrainan humanitaariseen tukeen rahaa, mutta myöskin aseita Ukrainan armeijalle, että pärjäisivät paremmin tässä nykytilanteessa, koska Ukrainassa ei taistella pelkästään Ukrainan puolesta, vaan meidän kaikkien puolesta. Ja jos siitä jäisi jotain rahaa ylitte, niin sitten mä lahjoittaisin ne Internet Archiville, joka tekee parhaansa säästääkseen meidän kulttuuriperimämme tuleville sukupolville, joka on nyt poikkeuksellisen vaikeaa ja haastavaa. Et 50 vuotta sitten edellinen sukupolvi, kun yritti säilyttää historiaa tuleville sukupolville, eli meille, niin siihen aikaan kulttuuri oli lähinnä niin kuin paperilla ja savikiekoilla tai vinyylilevyillä tai audionauhoilla, ehkä filminauhalla. Nykykulttuurin säästäminen on yllättävän vaikeaa. Nykykulttuureita on esimerkiksi verkkopelit.
Verkkopelit. Pelit on tosi tärkeä osa meidän kulttuuria. Verkkopelit on tosi oleellinen tärkeä osa meidän kulttuuria, vaikka joku Call of Duty tai Counter-Strike. No mites Counter-Strike tai vielä paremmin Call of Dutyä pelataan tai näytetään edes sukupolville 200 vuoden kuluttua? Se on tosi vaikeaa, koska siis ne serverit, jotka pyörii siellä jossakin pelifirman uumenissa, niin ne ei ole enää pystyssä. Se peli ei toimi ilman niitä servereitä. Miten me säästetään niin kuin ohjelmien historia? Miten näyttää tuleville sukupolville, että miten me kommunikoimme verkossa? Internet Archive tallentaa kaikkea tätä. Mm. Mä teen itse vapaaehtoistöitä heidän kanssaan liittyen tietoturvahistorian tallentamiseen. Ja se on tosi tärkeää työtä. Sinne olisi mielestäni tärkeää myöskin lähettää tukea. Paljon tärkeämpi kuin vaikkapa Wikipedia. Moni ajattelee, että Wikipedia on tosi tärkeä, ja se onhan se tosi tärkeä, mutta Wikipedia on itse asiassa erittäin rikas organisaatio, toisin kuin Internet Archive. Jos joku kaipaisi rahallista tukea, niin se olisi Internet Archive. Niin, tosta hyvä konkreettinen esimerkki oli, kun mä oon joskus ala-asteella, tai varmaan ala-asteella pannut miniklippiä, eli nettisivu, missä pystyi pelaamaan pelejä, ja sit mä ihan varmaan, no korona-aikaa, pari vuosi sitten menin sinne, ja sivu oli vielä niin pystyssä, mutta sitten se peli, mitä mä etin, niin no sitä ei tuettukaan enää. Se oli varmaan flash-peli, joka niin, ei toimi enää. Niin, kyllä. Sitten mä ajattelin, että voi vitsi, että eikö tätä nyt, että sinne meni se. Mutta niin kuin sijoituksista puheen ollen, niin ehkä tällainen kysymys vielä, että mikä on ollut sun paras sijoitus? Se voi olla rahaa, aikaa, energiaa, minkä sä oot tehnyt. Joo, no ihan rahallisesti sijoitus. Mä oon aikanaan ostanut Teslan osakkeita ja se on varmasti ollut paras sijoitus. En tietenkään pannut tarpeeksi rahaa siihen kiinni ja sitten vielä semmoisen ongelman itselleni, että mä muistan, että mä laitoin sinne, olisinko mä laittanut niin kuin 2000 euroa tai jotain. Sitten se nousi jonnekin 10 tonnia. Ja mä ajattelin, että tässä ei ole mitään järkeä. Ja myin puolet pois. Jäi 5 tonnia. Sitten se nousi uudestaan 10 tonnia. Mä ajattelin, että ei tässä ole mitään järkeä, myin puolet pois. Se taisi vielä kolmannenkin kerran nousta 10 tonnia. Ja joskus mietin sitäkin, että jos mä olisin vaan niin holdannut, pitänyt sen alkuperäisen sijoituksen siellä, niin sehän olisi jo niin merkittäviä summia. Mutta se on vaan rahaa. Kyllähän me niin kuin, ehkä kaikkein tärkeimmät asiat, mitä me oikeasti keräämme itsellemme, on ne muistot ja ne kokemukset. Ja mä oon kyllä monen kertaan miettinyt sitä, että oon mä silleen niin kuin onnellinen ihminen, että mä en oikeastaan niin kuin muuttaisi mitään. Et jos saisin elää elämäni uudestaan, niin tämä lopputulos, missä mä niin kuin tällä hetkellä olen, niin mä olen oikein tyytyväinen tähän. Et silloin ei voi muuta olla kuin tyytyväinen. Ja tärkein yksittäinen asia, mitä meillä on, niin meidän oma terveys. Meidän oma ja läheisiemme terveys. Ja siitä pitää olla joka päivä tyytyväinen niin kauan kuin meillä terveys on. Miten sä vielä kiteyttäisit ehkä tämän meidän keskustelun ja mitkä on niin kuin tärkeimmät opit, mitä kuuntelijat nyt tästä ottaa omaan elämäänsä? No me ollaan tosiaan keskellä vallankumousta ja me tehdään, haluttiin tai ei, me tehdään semmoisia päätöksiä, joista me sitten ollaan vastuussa kaikille tuleville sukupolville. Päätöksiä hyvässä ja päätöksiä pahassa. Meidän sukupolvemme tulevat tekemään konnektiviteetistä pakollista tuleville sukupolville, ihan niin kuin meidän isoisämme, isoisät tekivät sähköverkoista pakollista meille. Ja sehän oli ihan oikea päätös, se minkä he tekivät aikanaan. Sähköverkot toi meille hirveän paljon etuja, mutta me ollaan myöskin nyt täysin riippuvaisia sähköverkoista. Ja samalla tavalla me tulemme tekemään tietoverkoista pakollisia tuleville sukupolville. Ja mä en mitenkään sano, että tämä on väärä päätös. Tämä on oikea päätös. Oli fiksua mennä aikanaan sähköverkkoihin. Ihan samalla tavalla on fiksua mennä nykyään tietoverkkoihin. Me ei haluta elää kivikaudella. Me ei haluta mennä kehityksestä taaksepäin. Mutta se, että me tehdään jostakin pakollista tuleville sukupolville, niin meillä on aikamoinen vastuu siitä. Ja meidän pitäisi ymmärtää se vastuu, mikä näillä meidän päätöksillä on. Erinomaista. Mistä ihmiset voi löytää lisää susta tai seurata tai lukea tai jotain lukuvinkkejä tästä aiheesta sun oman kirjan lisäksi? No, mikko.com on mun kotisivut, sieltä löytyy linkit sitten muualle, vaikkapa mun Twitteriin, niin kauan kuin Twitter vielä on pystyssä. Ja tää
Sieltä löytyy linkit myöskin mun kirjoihin. Tämä internetkirjahan on ollut sikäli iloinen tapaus, että se on tosiaan sit mennyt myöskin maailmalle. Se tuli elokuussa ulos Yhdysvalloissa ja on pärjännyt oikein hyvin. Tuli myöskin audiokirjana ulos siellä ja olipa kiva kuunnella omaa kirjansa englanniksi, täytyy sanoa. Ja nyt seuraavaksi tulee Saksa. Eli Was wer netzt ist angreifbar tulee 2023. Ja mä olin itse asiassa hämmästynyt siitä, miten vähän suomenkielistä tietokirjallisuutta käännetään englanniksi. Siis tänä vuonna on käännetty 7 kirjaa Suomesta englanniksi, siis tietokirjoja, mikä on, vai oliko itse asiassa tieto- ja kaunokirjoja yhteensä. Eli Suomesta kyllä käännetään kirjoja, mutta yleensä käännetään näihin lähialueen kielille. Et englanniksi menee hämmästyttävän vähän. Ja siinä mielessä kyllä täytyy olla tosi tyytyväinen siihen, että mun kirja on Jenkeissä, ei vaan jossain verkkokaupassa, vaan ihan käytännössä kirjahyllyissä, kirjakaupoissa myynnissä. Ja se on kyllä hieno. Mahtavaa. Kiitos tosi paljon. Kiitoksia, kun kutsuttiin. Oli kiva olla täällä. Kiitos, että katsoit tämän Mitä jos -podin jakson. Parhaat klipit löydät Instagramista ja TikTokista @jalmafi ja @speakersforum. Tämä podi on tuotettu yhteistyössä Speakersforumin kanssa, joka on Suomen johtava puhujatoimisto. Se on toiminut 20 vuotta ja sieltä löytyy yli 8000 asiantuntijaa, juontajaa ja viihdyttäjää sun tilaisuuteesi. Ja tämän podin vieraat on kaikki myös Speakersforumin listoilta, joten voit varata ne live- tai online-tilaisuuksiin osoitteessa speakersforum.fi. Me nähdään taas seuraavassa videossa. Moi moi!